Tampereen käräjäoikeus määräsi ex-Mäkikotka Matti Nykäsen 3 kuukauden lähestymiskieltoon. Tänä aikana Matti Nykänen ei saa lähestyä puolisoaan Mervi Tapolo Nykästä. Syynä ovat joulun ajan tapahtumat perheen yhteisessä kodissa Ylöjärven Teivaalan tiellä. Mervi Nykänen oli itse oikeudessa ja hänen otsassaan nähtiin pitkä haava, jonka tekijäksi epäillään Matti Nykästä. Mervi kertoi oikeudessa, että hän on 10 vuoden aikana tullut useita kertoja pahoinpidellyksi ja tälläkin hetkellä hän tuntee olonsa uhatuksi.